Very good evening, dearest friends. Oikein hyvää iltaa, rakkaat ystävät, and really warmly welcome into this Ask Project and Meditation on Triangles. Sydämellisesti tervetuloa Ask-projektiimme, tähän kolmiomietiskelyyn. When we came with Michael, there were only two people, but now we all are together, which is wonderful. Kun aloitimme, niin tässä oli vain 2 ihmistä, mutta onneksi teidät saatiin kiinni ja siirrettyä tähän yhteen ja samaan Zoom-lähetyspaikkaan. First, very happy Valentine's Day to everybody. Oikein ihanaa ystävänpäivää kaikille. And maybe we will start with this joy in our hearts to welcome everybody to be with the friends of our spiritual family friends. Ehkä aloitamme mietiskelemällä ja keskittäytymisellä iloon siitä, että saamme olla henkisten ystäviemme kanssa tässä omassa ystäväpiirissämme, henkisessä ystäväpiirissämme. And find the joy in that. It's the joy to do master's work. Ja ehkä siitä voimme myös aloittaa, että on ilo tehdä mestareiden työtä. Aligning with that, what Master DK says, the men and women of goodwill who are willing to listen, to consider and to work must be found and contacted in every country. Mestari DK sanoo, hyvän tahdon miehet ja naiset, jotka ovat valmiita kuuntelemaan, harkitsemaan ja työskentelemään, on löydettävä ja otettava yhteyttä jokaisessa maassa. I was just reading this today and also meditating this in that sense that when we think about our this year, which is the preparatory year for the 2025. Ja jos ajattelemme tätä vuotta, joka on vuoden 2025 valmistava vuosi, and the closing year of the time of the forerunner, ja myöskin vuosi, joka sulkee sitten tuon edelläkävijöiden ajan. What we could do still more to reach every one of those who would be now willing to listen, to consider and to work. Millä lailla me voisimme vielä löytää kaikkia heitä, jotka ovat valmiita kuuntelemaan, pohdiskelemaan ja tekemään työtä. That is something that we can still try to make an effort and to complete this time of the forerunner, which is to reach as many as possible and to prepare the way for our Lord. Ja se oli se yksi asia todellakin miettiä, koska tämä on se vuosi, jossa vielä on meillä se ohjelma, jossa pyrkiä saamaan mahdollisimman monta työhön valmistelemaan hänen paluutaan. Deep and great issues for us. Syviä ja mahtavia asioita meille. But let us then also tune in a little bit to the energy of the Aquarius. Ja vielä virittäytykäämme vesimiehen energiaan and to the element of air ja myöskin tuon ilman elementtiin. Tibetan says the concentrated meditative activity of the people engaged in the triangle activities. Mestari sanoo, kolmiotoimintaa harjoittaneiden ihmisten keskittynyt meditatiivinen toiminta will magnetically draw out that which must appear when a center is organized. Tulee magneettisesti vetämään esiin sen, mikä on ilmestyvää, kun keskus on järjestetty. And what is that center to be organized? We can think about the centers within ourselves. Ja mikä on tuo keskus, mikä tulee olla järjestäytynyt. Me voimme ajatella keskuksia itsessämme. But then the center which we are connected via the group. Mutta myöskin se keskus, johon olemme liittyneenä
ryhmämme kautta. They are in fact creating the needed atmosphere. He itse asiassa luovat tarvittavan ilmapiirin, and that is ever a preliminary step. Ja se on aina alustava vaihe. Once the atmosphere or the air in which to breathe and move is existent. Kun ilmapiiri ja ilma, jota voi hengittää ja liikkua, on olemassa, then the living form can appear. Sitten elävä muoto voi näkyä. And that is very much about us to work with, that we are organizing the substance in which we can breathe the spiritual life, so that what is in spirit can appear. Niin, että me voimme luoda sen tilan, jossa voimme hengittää henkistä elämää, hengen elämää niin, että henki voi tulla näkyväksi. And that is then related to that big job in the triangle work. Ja tämä taas liittyy tuohon suureen työhön, kolmiotyössä in Antakarana building, Antakaranan rakentamiseen. From Raise and Initiation from the page 273, he says, within the body of the planetary locus, humanity is slowly building the Antakarana. Planeetan logoksen ruumissa ihmiskunta hitaasti rakentaa Antakaranaa. This is in reality the linking thread between the head center of Sanat Kumara and his heart center. Tämä on todellisuudessa yhdistävä lanka Sanat Kumaran pääkeskuksen ja hänen sydänkeskuksensa välillä. Ponder on these words. Pohdi näitä sanoja. So let us ponder for a while. Pohtikaamme hetken aikaa. And esoteric triangle, ja nyt esoteerinen kolmio. As humanity builds and creates the triangles of light and of goodwill, kun ihmiskunta rakentaa tai luo valon ja hyvän tahdon kolmioita, they are in reality invoking a response activity from the two of the Buddhas of activity. He kutsuvat todellisuudessa vastauksen kahdelta aktiivisuuden buddhalta. The one who works through the medium of the will aspect, hänen, joka työskentelee tahtoaspektin kautta, and the one who works through love in humanity, intelligently applied, ja hänen, joka työskentelee ihmiskunnassa rakkauden älykkäästi soveltaen kautta. Forget not that these three great Buddhas summarize in a peculiar sense the transmuted essence of the previous solar system. Älkäämme unohtako, että nämä kolme suurta Buddhaa yhdistävät erikoisella tavalla edellisen aurinkokunnan transmutoidun olemuksen, in which intelligent activity was the goal, jossa älykäs toiminta oli tavoitteena. Today that essence underlines all the activity of this solar system, but is motivated by love. Nykyään tuo olemus on tämän aurinkokunnan kaiken toiminnan taustalla, mutta sitä motivoi rakkaus. The Buddhas themselves form a deeply esoteric triangle. Buddhat itsessään muodostavat syvästi esoteerisen kolmion. And we can think about that our triangles, they are the reflections of this very high esoteric triangle. Ja meidän kolmiomme ovat heijastusta tuosta
korkeasta esoteerisesta kolmiosta. So now let us start our meditation. Ja nyt aloitamme itse mietiskelyn alignment. Let us breathe white light few times. Hengittäkäämme valkoista valoa muutaman kerran. In our own rhythm, omassa rytmissämme. And drawing the light from the soul via the Antakarana. Vetäen valon sielustamme Antakaranaa pitkin. And then inaudibly and consciously sound Om 3 times through your lower triangle, 3 lower bodies. Nyt lausu äänettömästi ja tietoisesti 3 Om alemman kolmiosi, 3 alemman keosi kautta. Through this opened alignment, contact the triad via the Antakarana. Nyt avatun kohdistetun avauksen kautta ota kontakti sisäiseen kolmioon, triadiin Antakaranan kautta. And recognize the opened interplay. Ja tunnista tuo avoin vuorovaikutus. Building triangle of light. Valon kolmion rakentaminen. Master DK says, Mestari DK sanoo, I would ask you for a few minutes each morning prior to doing the group meditation. Pyytäisin sinua muutaman minuutin ajan joka aamu ennen ryhmämietiskelyä. To rest quietly back in your chair or bed and closing your eyes, linking up with your soul and with me, your friend. Nojaamaan hiljaa taaksepäin tuolillasi tai lepäämään sängylläsi ja sulkien silmät virittäytyen ylös sieluusi ja minuun ystävääsi. You will thus create a triangle of light. Ja näin luot valon kolmion between your soul, your head center and with Master DK. Sielusi, pääkeskuksesi ja Mestari DK:n kanssa. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness. Kiinnitä ja ylläpidä tätä kolmiota vakaasti tietoisuudessasi. Through the power of the creative imagination, luovan mielikuvituksen voimalla. Then see it next as a solid triangle of light and not just as an outline. Näe se sitten täysinäisenä valon kolmiona, eikä vain ääriviivoina.
Visualize the base of the triangle on the mental plane. Visualisoi kolmion kanta mentaalitasolle, where Master DK works and where dwells and works your soul. Missä mestari DK työskentelee ja jossa sielusi asuu ja tekee työtään. The lower point or apex touches the top of your head. Ja nyt alempi piste eli kolmion kärki koskettaa päälakeasi. Now see pouring down via the triangle a stream of light. Nyt näe kolmion kautta laskeutuvan valon virtaus. Light orange in color, not white. Vaalean oranssisena enemmän kuin valkoisena. See this flooding your whole body. Näe sen täyttävän koko kehosi. When you have visualized this as perfectly as possible, kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, then rest back in that light and bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Sitten lepää tässä valossa ja kylve siinä, kuten kylpisit merenvesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokainen osa. And let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä tulisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of the Master DK, and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on mestari DK:n käsissä ja voit turvallisesti jättää sen hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi. Until such time as you enter into that light, wherein consciousness awakens.
Siihen asti, kunnes astut siihen valoon, jossa tietoisuus herää. Free from the bonds of flesh. Vapaana lihan kahleista. The blessing of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssa oppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Now after we have reached a poised stage, nyt kun olemme saavuttaneet tyyneyden tilan, holding the consciousness steadily in the mind and not in the head, ylläpitäen tietoisuuttamme vakaasti mielessämme, emmekä vain päässämme. Contact the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square. Ota kontakti henkiseen kolminaisuuteen, joka on tuo, joka leijailee neljän yläpuolella. And radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Ja säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. Let us say together, in the center of the will of God I stand. Naught shall deflect my will from his. Jumalan tahdon keskuksessa minä seison. Mikään ei minua isäni tahdosta erota. I implement that will by love. I turn towards the field of service. Minä istutan tuon tahdon rakkaudella. Kohti palvelun kenttää minä käännyn. I, the triangle divine, work out that will within the square and serve my fellow men. Minä, jumalallinen kolmio, toteutan tuon tahdon neljän sisällä ja kanssaihmisiäni palvelen. Contacting triangle members. Kolmion jäseniin kontakti. When we inwardly contact our triangle members, kun otamme yhteyttä sisäisesti kolmion jäseniimme, we are aware how our triangles every time become etherically more living. Olemme tietoisia, kuinka kolmiomme tulevat joka kerta eteerisesti elävimmiksi. And thus visualizes the global network of triangles. Ja siten elävöitämme, and thus vitalizes the global network of triangles. Ja siten elävöittäen globaalista kolmioiden verkostoa. Let us start with the premise that energy follows thought. Aloitamme perustelulla, että energia seuraa ajatusta.
Now focus on your own triangle or triangles. Nyt keskittäydy omaan tai omiin kolmioisiin. Call upon your triangle group members by name with love. Kutsu rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. And let us keep now 3 minutes of silence to sound the names silently or aloud. Pidämme nyt 3 minuutin hiljaisuuden kutsuaksemme kaikkia kolmioryhmämme jäseniä. Love and goodwill. Now visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. Emanating from one of the Buddhas of activity, the one who works through love intelligently applied in humanity.
Virratan yhden aktiivisuuden Buddhan, hänen joka työskentelee ihmiskunnassa rakkauden älykkäästi soveltaen kautta. Feel the secondary energy and how it changes the square-like etheric, planetary etheric field. Tunne tämä toisen säteen energia, kuinka se muuntaa neliömäistä planetaarista eteristä kenttää. Reflect the words of the Christ. Pohdi Kristuksen sanoja. A new commandment I give you. Uuden käskyn minä annan teille. Love one another. Rakastakaa toinen toisianne. As I have loved you, so you also must love one another. Kuten minä olen teitä rakastanut, niin myös teidän tulee toinen toisianne rakastaa. Spiritual light, henkinen valo. Visualize now the flow of spiritual light passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi henkisen valon virtaus kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. And now descending from one of the Buddhas who works through the medium of the will aspect. Laskeentuen nyt läpi yhden Buddhan, hänen joka toimii tahtoaspektin kautta. And see how it brings light into the square-like etheric field of the planet. Näe kuinka se tuo valon neliömäiseen planeettamme eteeriseen kenttään. Ponder upon the words of the Christ. Pohdi Kristuksen sanoja. I am the light of the world. Minä olen maailman valo. Global network. Link your triangle or triangles to the global network of golden triangles. Yhdistä nyt mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaalisen verkostoon. Realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioi, että kolmioiden verkosto on suuren shambhalisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. Attempt to recognize this living connection with your triangles. Pyrit tunnistamaan tämä elävä yhteys kolmioittesi
with a network of global triangles, globaalisen kolmioiden verkoston, and with the three Buddhas of activity in Shambhala, ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan kanssa. Visualize very carefully this interplay. Visualisoi hyvin voimallisesti tämä yhteistyö. And know that this contact is existing. Ja tiedä, että tämä kontakti on olemassa. The three Buddhas of activity. From the triangles now being created, nyt luoduista kolmiosta, the Buddhas of activity will extract that essential quality. Aktiivisuuden buddhat vetävät puoleensa sen olennaisen laadun, which will go now to the building of this aspect of the planetary Antakarana, joka menee nyt planetaarisen Antakaranen tämän aspektin rakentamiseen. Know that in times of emergency like now, within humanity or upon the planet, tiedä, että hätätilan vallitessa kuten nyt, ihmiskunnassa tai planeetalla, the Buddhas of activity can energize the triangles network for protective purposes. Aktiivisuuden buddhat voivat energisoida kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. Great invocation. When we now sound the great invocation, which is the core activity in the triangle work, kun nyt lausumme suuren invokaation, mikä on olennaisin osa-aktiviteettia kolmiotyössä. Be conscious and let your spiritual invocation to be heard on high. Ole tietoinen ja anna henkisen kutsusi kuulua korkeuksissa. Let us sound, visualize and make an impact in the spiritual world of great ones. Lausukaamme ja visualisoikaamme ja saakaamme aikaan vaikutus henkisen maailman ylevissä. When we now sound the great invocation, kun nyt lausumme suuren invokaation.
Manifestation. See the global network of golden triangles covering the entire planet. Näe nyt kultaisten kolmioiden globaalin verkoston kattavan koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren ja elävän henkisen organismin luonne. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing vital reality. Näe se kasvavana vitaalisena tosiasiana. Of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages. Sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet. And by the very force of its interior life, eventually externalize itself. Ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmentymään ulkoisella tasolla. Visualize living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth. Visualisoi eläviä kolmioita toimien maaplaneetan nelimäisessä eteerisessä kehossa. And transmuting it into triangles. Ja muuntaen sitä kolminaisiksi. Through the network which the triangles are creating, kolmioiden luoman verkoston kautta, light or illumination is invoked by the daily work and attitude of the triangle members. Kolmion jäsenten päivittäinen työ ja asenne kutsuu valoa ja valaistusta. Thus light can indeed descend on earth. Siten valo voi todellakin laskeutua päälle maan. And goodwill, which is the love of God and basically the will to good. Ja hyvä tahto, mikä on Jumalan rakkautta ja pohjimmiltaan tahtoa hyvää, can also stream forth in full livingness into the hearts of men. Voi myöskin virrata täydellisemmässä elävyydessään ihmisten sydämiin. Let us add still today. Lisätkäämme vielä tänään. This is in several churches around the globe. The day of when they start the Lent. This is called the Ash Wednesday. Ja nyt monissa kirkkokunnissa ympäri planeettaa tätä päivää kutsutaan Ash keskiviikoksi, eli tuhka keskiviikoksi. And in another churches, the Lent is started next Sunday, like in Protestant churches, I think so. Ensi sunnuntaina taas aloittaa protestanttisissa kirkoissa. So the 40 days before the Easter. So let us think about that, how Christ 40 days prior to Easter, he was spending in wilderness. Ja kuinka taas Kristus vietti 40 päivää autiomaassa ennen pääsiäistä. And also before his great
test before starting his public ministry. Ja hänen suurta testien edeltävää aikaa ennen kuin hän aloitti työnsä. So if he was using the method of fasting, so let us consider that for ourselves as well. Ja jos hän käytti näitä metodia, niin pohtikaamme näitä metodia myös itsellemme. Every year we should renew our spiritual methods and goals. Joka vuosi meidän tulisi uudistaa henkisiä päämääriämme. So let us renew our connection to the living Christ. Uudistakaamme yhteyttämme elävään Kristukseen and his ways to freedom ja hänen tietään vapauteen. Let us attempt to see the earth as sacred planet and humanity redeemed. Pyrkikäämme näkemään nyt maa pyhänä planeettana ja ihmiskunta vapautettuna. And let us sound the sacred word Om 3 times. Lausukaamme nyt Om 3. Let us sustain the circulation of love and light flowing through our triangles. Ja ylläpitäkäämme rakkauden ja valon virtausta kolmioittemme kautta. Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät. And let us continue our good work. Jatkakaamme hyvää työtään. Tomorrow we will see each other again at the same time, and then we will have the meditation reappearance of the Christ. Ja huomenna tähän samaan aikaan sitten Kristuksen tulemisen valmistava mietiskely. Lots of love to everybody. Good night. Oikein hyvää yötä kaikille ja huomiseen.